Tervetuloa takaisin lounaalta, kaikki ovat tyytyväisiä, vatsa täynnä, kuitenkin sieltä yrittää pysyä hereillä. Mä pieni lisäys tuohon aamun avaukseen, unohdin siinä mainita, että Juha Henrikssonin lisäksi tässä seminaarityöryhmässä ovat vaikuttaneet Johanna Mieto, Marja Piironen-Honkanen ja Vesa-Matti Ovaska, joten eiköhän me anneta koko ryhmälle lämmin aplodi. Eli vetovastuu siirtyy minulle nyt loppuiltapäiväksi ja jatketaan matkaa. Ensimmäisenä meillä on puhumassa professori Anu Lahtinen Helsingin yliopistosta ja hän valaisee nyt tätä tiedonhallintalain vaikutuksia tutkimuksen ja yliopiston näkökulmasta. Ole hyvä, Anu. Joo, kiitoksia. Hyvää päivää. Kiitos. Mukava olla täällä ja hauska nähdä täällä. Täällä on myöskin tuttuja eri kohteista ja anteeksi niille, joita en heti tunnistanut, koska ei oltu sama oikeassa arkistossa tai muussa asiayhteydessä. Ja täällä nyt olen ihmettelemässä tätä tiedonhallintalakia ja tässä monia kysymyksiä on herännyt ja varmaan sitten osaan tulee vastauksia vasta sitten tuonnempana, kun tiedämme enemmän, mutta mä nyt tavallaan edustan tätä päätearkiston käyttäjää ja aineistojen loppukäyttäjää ja sitten koska mä oon keskeinen 1500-luvun tutkimustakin tehnyt, vaikka välillä liikkunut 2010-luvullakin, niin usein kun tulee tämmöisiä uusia lainsäädäntöhankkeita tai digitointihankkeita tai muita, niin olen itse erittäin kiinnostunut kaikista digitoinnista ja tämmöisistä niin kuin uusista ratkaisuista, mutta sitten myöskin aina silloin tällöin ajattelen esimerkiksi tätä kirjailijaa, jolta itse aikoinaan koululaisena opin, että mitä on arkistot ja mitä on hyvä tai huono arkiston pito noin niin kuin Gondorin käsikirja-arkistojen näkökulmasta, että historioitsijasta tekee mieli myös sanoa tätä, että tämä ei ole vaan tämä hetken etu, eikä tämä parin vuosikymmenen tai jonkun digiloikan tai tiedonhallintalain keston kysymys, vaan nämä on niin kuin tämmöisiä satojen vuosien asioita, nämä lähteiden säilyttämiseen ja arkistointiin liittyvät kysymykset. Ja sitten ratkaisuilla on pitkäkantoisia seurauksia, varsinkin se, mikä kertaalleen on sitten deletoitu tai palannut tai heitetty menemään niin, tai kadonnut bittiavaruuteen, niin sitä on sitten vaikea saada takaisin. Ja historioitsijana sitten aina välillä näkee just sitä, että se mitä olisi halunnut tietää, niin sitä ei enää pysty tietämään, koska jossakin joku on painanut nappia tai sytyttänyt rovion tai harrastanut tämmöistä 1500-luvun arvomäärittelyä ja todennut, että pergamentit kelpaa lähinnä voudintilien kansiin. Mutta tässä tämä historian tutkimus ja yliopisto-opetus oli tämä mun näkökulma. Ja historian opetus yliopistossa perustuu tutkimukseen, ne on keskeisesti kiinni toisessaan. Tutkimus perustuu lähteisiin, eli näihin päätearkistoihin. Ja sekä opiskelijan tapauksessa että sitten nuorempien kollegojen tai vertaistenkin kesken, niin mitä me pyritään tekemään on, että me tuetaan toisiamme etsimään ja omaksumaan tietoa menneisyydestä ja käyttämään ja analysoimaan tätä tietoa menneisyydestä ja työskentelemään asiantuntijana. Ja ennen lounasta esitetyssä puheenvuorossa kävi ilmi, että ilmeisesti sieltä historian yksiköistä edelleen aika paljon syötämme työntekijöitä arkistopuolelle. Eli siinä mielessä meidän on tärkeää tietää, mitä arkistopuolella tapahtuu ja tuntuu arvokkaalta, että on olemassa sitten yhteyksiä eri tasoilla
arkiston ja tutkimustoiminnan välillä. Ja tämän takia sitten opettajan tai tutkijan pitää tietää mahdollisimman paljon siitä, että millaisia nämä erilaiset lähdeaineistot on ja mikä niiden synty- ja säilytysprosessi on ja millaisia aineistoja parhaillaan syntyy. Ja nykyään meillä historia niin kuin tuolla tieteen ja opetuksen näkökulmasta, niin nämä juridiset reunaehdot ja mahdolliset seuraamukset tuntuu, että ne on nyt tullut tämmöisiksi, mitä pitää oikeasti pystyä selittämään opiskelijoille, oli heidän uravalintansa mikä tahansa, että nämä tietosuoja-asetukset ja vastaavat, niin ne asettaa semmoisia reunaehtoja, mitkä vaatii miettimistä. Että olihan 90-luvullakin, mä muistan, että silloin oli jo tämä tietty lakiuudistus, jossa näytti vähän aikaa siltä, että sukututkimus muuttuu laittomaksi, mutta siinä tuli sitten jotain korjauksia tai tulkintoja. Mutta nyt tämä EU-tietosuojakuvio, niin se kyllä meitäkin pistää mietityttämään. Ja sitten niin kuin se, mikä on historian tutkijan kohtalo, on se, että sen lisäksi, että perehtyy niihin aineistoihin, niin sitten tavallaan niin kuin me myöskin joudutaan ottamaan haltuun aina ja pitämään mielessämme myös se, että mitä arkistoille on aikaisemmin tapahtunut. Minulla on tässä esimerkkinä kuva julkaisusta, jossa seikkailee Turun maakunta-arkistoa, että tiedämme, että ne on nykyään kansallisarkiston yksiköitä, mutta nämä on tämmöisiä isoja prosesseja, jotka vaatii sit historian tutkimuksen ja opetuksen puolella aika paljon miettimistä eikä ihan äkkiä. Niitä ei, viittaustapojen tai säilyttävien yksiköiden muutoksia ei voi takautuvasti päivittää tutkimusjulkaisuihin. Kun me käytetään vanhoja tutkimusjulkaisuja, meidän pitää jotenkin sit pystyä kääntämään nykykielelle myöskin kaikki tämmöiset muutokset. Ja tämä aineistojen säilytyshistoria, niin tutkijan pitää tuntea se. Eli siinä mielessä aina kun tulee jotain arkistoalankin uudistuksia, niin se hiukan herättää semmoista pelkoa, että mitähän tämä merkitsee nyt sitten myöskin sille, että miten me pystytään jatkossa viittaamaan, löytämään aineistoa, suhteuttaa se aikaisemmassa aineistossa löytyviin tietoihin. Jos esimerkiksi katsoo digitoituja aineistoja ja sitä, että millaiset ne tiedot, lähdetiedot on paperisissa asiakirjaluetteloissa tai millaiset ne on siellä digiarkistossa, niin se ei ole ihan itsestään selvää, että ne sieltä helposti on tunnistettavissa paperisessa tutkimuksessa käytetty volyymi sillä nimellä, millä se esiintyy digiarkistossa. Tämä oli niinku tämmöistä yleistä kontekstia. No sitten kun tässä nyt aamupäivällä oli puhettakin tästä, että odoteltiin arkistolakiakin jo tässä ja sitten tuli taas vähän muuta. Jos olette lukenut historiallista aikakauskirjaa tai jotain muita tämmöisiä historioitsijoiden puheenvuoroja, niin kyllähän tämä viime vuoden puolella, kun tämä luonnos, silloinen luonnos, missä olisi arkistoasiat olleet mukana, niin kyllähän se herätti aika paljon pohdintaa ja huolta tuolla historian tutkijoiden puolella. Ja edelleenkin siinä on niin kuin tämmöisiä kysymyksiä. Mä tuossa vielä opiskelin tässä vähän näitä webinaarien dioja ja koitin miettiä sitä, että siellä pyritään, niin kuin korostuu tämmöinen, että nyt yhtenäiset tiedonhallintamallit ja yhtenäiset kuviot ja minimimenettelyt ja linjakkaat menettelyt sitten sitä vaan miettii, että mitä aineistoja sitten putoaa näiden yhtenäistettyjen ratkaisujen ulkopuolelle ja millaisia seurauksia täällä on. Tässä on tietysti sekin jännittävä puoli, että kun niin kuin tuossa lounallakin oli puhetta, että nämä tulevat aineistot, ne on nyt sitten määritelty, että ne olisi lähtökohtaisesti sähköisiä tai ainakin siellä tietohallinnan puolella, niin säilytetään sähköisessä muodossa. Ja kuitenkin aika suuri osa tämänhetkisestä tutkimuksesta kohdistuu pikemminkin sit näihin paperisiin aineistoihin tai digitoituihin, mutta alkujaan paperisiin aineistoihin. Niin sitten siinä on vähän tätä kysymystä, että osataanko mekään arvioida, että mitä tässä nyt sitten
pitäisi säilyttää ja mitä seurauksia näillä kuvioilla on. Mutta tämähän nyt oli tämä aamupäivän keskustelu, kun tuli tämä, että mitä pysyvä säilyttäminen tarkoittaa, niin kyllähän se on ainakin semmoinen, mitä sitten mikä tutkija kovasti askarruttaa, että kyllähän se maallikkohistorioitsijoiden pysyvyys tarkoittaa sitä, että säilytetään lopullisesti ja arkistoidaan talteen, niin että myöhemminkin on löydettävissä, mutta jos näin ei sitten tiedonhallinnan prosesseissa tulkitakaan, niin sitten tietysti herää näitä kysymyksiä, että mitä aineistosta on jäljellä siinä vaiheessa, kun se sitten siirtyy tiedonhallinnan piiristä arkistoon. Eli just tämä katkos siinä, että on vanha arkistolaki ja toisaalta on sitten tiedonhallintalaki jo tässä kynnyksellä, niin se tietysti herättää sitten kysymyksiä. Toinen asia, mikä tuli tuossa ennen lounasta myös, tai siinä pidetyssä puheenvuorossa, niin oli tämä kysymys, että miten nämä, tai siinä todettiin, että sähköiset aineistot, niin, tai että toisilla yksiköillä on hyvät valmiudet sähköiseen aineiston ja tiedonhallintaan, ja toisilla sitten välttämättä ei. Eli nämä on myös tämmöinen kysymys, että tippuuko siinä jotain pois tai syntyykö sitten kuitenkin jotain rinnakkaisia aineistokokonaisuuksia, jotka pitää tutkijana ottaa huomioon. Mutta sitten toki on niinku tämmöisiä ajatuksia myöskin, että jos nämä aineistot nyt sitten on sähköisessä muodossa, että se voisi avata erilaisia hienoja ulottuvuuksia tämmöiseen metatietojen käsittelyn tiedon louhintaan, jos pystyy näitä aineistoja tarkastelemaan, irrottaa ne vaikkapa sit näistä alkuperäisistä hallintakokonaisuuksista ja ikään kuin löytämään sieltä ihan uusia yhteyksiä tai vastaavaa. No sitten tämä arvon määritys, säilytystarpeen arviointi, niin sehän on tietysti tämmöinen, mikä historioitsijoiden puolella on ollut paljon pohdinnassa. Aamupäivällä mainittiin tämä tietopoliittisen selonteon tiedon tehokas, turvallinen ja eettinen hyödyntäminen. Ja sehän tavallaan historioitsija voi samastua siihen hyvin vahvasti ajatella, että tämä mitä me historioitsijana tehdään, niin se on nimenomaan sitä, että pyritään käsittelemään tietoa ja tuottamaan siitä tulkintoja, joista on hyötyä yhteiskunnalle, tieteelle, erilaisille ryhmille. Ja tästä on, koska Suomessa on niin hyvät perinteet näissä tietyissä viranomaisaineistojen sarjoissa vanhastaan, niin sitten tietysti tämmöiset muutokset, ja varsinkin korostan se 2018 esillä ollut lakiluonnos, joka oli lausunnoilla, niin se herätti sitten näitä pohdintoja, että mitä meillä jatkossa jää. Tässä on ote professorien Jari Ojala ja Kirsi Vainio-Korhosen kirjoituksesta Helsingin Sanomissa, missä he pohtivat sitä, että on niin kuin poikkeuksellisenkin pitkät hyvät käytänteet on säilynyt viranomaisaineistoon paikallishallinnosta ylemmiltä viranomaisilta, ja se on ollut aika yhtenäistä ja määritelty sitten osittain pysyvästi säilytettäväksi. Ja tässä on yksi esimerkki näistä vanhoista tiedonhallinnon jäljistä, eli tässä on 1500-luvulla ympäri valtakuntaa tuotettiin voudintilejä, joissa oli tietyt tiedot verotuksesta, parseleista, verojen rästiintymisestä, erilaisia anomuksia, kuitteja, kuittauksia, maaomaisuustietoja asutustietoja. Se on yksi esimerkki tämmöistä hyvin pitkän aikavälin vanhasta tiedonhallinnasta. Tietysti näissä lähteissä tulee ihan samat ongelmat, ne on silloin ja nykyään, että arkistoihin ja viranomaisarkistoihin, niin useimmiten se aineisto, joka päätyy, niin siinä tämmöinen arjen ja ruohonjuuritason elämä välittyy heikommin, ja sitten tämmöiset valmistelevat aineistot, muistiinpanot, asiakirjat, mietinnöt,
niin tällä aikakaudella anomukset, laskelmat, niin ne on sitten todennäköisesti hävinneet jonnekin aineistoihin, jotka on sitten jo aika vienyt mennessään, niin sitten tavallaan jo silloin meille on jäänyt tämmöisiä vähän tämmöisiä numeraalisia tiivistelmiä aikakaudesta, ja näille sitten tutkijat yrittää esittää kysymyksiä, joita varten nämä lähteet ei ole mitenkäänpäin valmisteltu. Täällä on sukupuolihistoria, henkilöhistorian kysymyksiä tai kysymyksiä ostovoiman muutoksista tai paikallisista vallankäyttöprosesseista tai pari vuosikymmentä sitten kansallisen historian kehityksestä, ja näihin pitäisi kohdistaa lähdekritiikkiä, että onko tieto luotettavaa. Ehkä tavallaan samantapaisia kysymyksiä herätti sitten nämä kysymykset siitä, että millaisia aineistoja nyt sitten tiedonhallintalain tultua voimaan niin viranomaisilta meille historioitsijoille aikanaan siirtyy. Ja tässä niin kuin vielä jäin tätä tehokasta, turvallista, eettistä hyödyntämistä ajattelemaan, että yleisesti historian tutkimuksessa ja opetuksessa on voimistunut se ajatus, että pitää olla aineistoa, pitää olla tutkimusta, joka antaa äänen hyvin erilaisille yhteiskuntaryhmille, yhteisöille ja yksilöille, erilaisille vähemmistöille, erilaisille ihmisille, jotka haluaa hakea oman identiteettinsä kannalta tärkeää aineistoa. Eli se on vähän niin kuin tämä näissä pohjoismaisissa, mun mielestä aika arvostettavan näköisissä arkistolakihankkeissa tämä julkisuus, demokraattinen osallistuminen, positiivinen dokumentaatiovelvollisuus, niin tuntuu, että ne rakentaa siihen suuntaan. Historian haasteena on se, että meidän on mahdotonta ennakoida tarkkaan sitä tulevaisuuden tutkimuksen tarvetta. Nyt me niistä voidintileistä yritetään hakea ihan muuta asiaa kuin mitä niistä aikoinaan tarjottiin, mutta se tarkoittaisi sitä, että tutkimuksen kannalta mahdollisimman laaja aineistopohja ja laajasti kulttuuriperinnön ymmärtävä tulkinta olisi tärkeää, että se antaisi avaisi tulevaisuudessa tilaa erilaisille tulkinnoille, tutkimuskysymyksille. Ja se, mihin tässä tiedonhallintalain luonnoksessa historiassa aika paljon reagoi, oli just se, että siinä näytti, että aineiston pysyvästi säilyttävä aineiston merkittävyys tulisi pikemminkin yhteiskunnan ylätason kuin inklusiivisesti eri yhteiskuntaryhmien ja yksilöiden taustaa ja arvoja ajatellen. Ja tietysti toivotaan, että päästään ainakin voitaisiin jatkaa näitä olemassa olevia sarjoja. No sitten taas metatiedot, jos meillä on sähköinen aineisto, se on sitten riippuvainen siitä, että meillä on välineitä, tunnisteita, joilla me tunnistetaan aineistot meidän kannalta kiinnostaviksi, pystytään ehkä yhdistämään niitä. Ihan ruohonjuuritasolla mä usein sitten jonkun Finnan kautta nuorisolle valaisen sitä, että millä tavalla niin nykyään pystyy tiettyjä tämmöisiä muistiorganisaatioiden aineistoja yhdistää ja vertailee ja linkittää toisiinsa. Mutta tämä nyt sitten on aivan omaa luokkaansa tämmöisessä asiakirja- tiedonhallintakuvioissa. Mä en edes ole varmaan paras asiantuntija siitä puhumaan, mistä päästään just siihen, että historioitsijoita on hyvin monenlaisia. Että mä en edes nyt tällä hetkellä olevia tutkimustarpeita pysty itse sanomaan kaikkien puolesta. Ja se oli myös tämä, mihin tässä tiedonhallintalautakunnan asettamisessa ja roolissa kiinnitettiin aika paljon huomiota historioitsijan puolella, että ei niin kuin niitä tehtäviä tai semmoista arvonmäärittelyä pysty tekemään kunnolla pitkäänkään alalla ollut ihminen, varsinkaan toisten alojen puolesta. No, ja metatiedoista mä niin kuin tämmöisenä toiveikkaana ajattelin, että jos nämä tiedonhallintamenettelyt menee hyvään suuntaan ja me saadaan hienoja digitaalisia aineistoja, niin metatiedot voisi, jos niitä on runsaasti, niin voisi koota, niin voisi auttaa niin kuin sitten tämmöisiä vinoumia väistämään. Et me yritetään nyt Voudin tileistä esimerkiksi saada esiin piikoja, palvelijoita, kaikkia tämmöisiä sivuhenkilöitä. Et samalla tavalla, jos meillä on sopivat metatiedot, niin sieltä voisi löytyäkin kaikkia kiinnostavia tämmöisiä taas vähemmistöjä tai syrjään jääneitä näkökulmia ehkä
jos ei taisi tietosuoja tuu siihen tielle. Ja mietin edelleen, kun tässä aamupäivällä, vaikka ehkä vähän oli skeptisyyttä, että voiko tehdä nyt tämmöistä kestäkää mukaan, jos mä käytän väriä, tai käytän käsitteet vähän huterasti nyt tässä, mutta niin kuin tämmöinen ajatus, että jos voisi yhdistää näitä erilaisten aineistojen metatietoja, aineistoja, ne olisi jotenkin ikään kuin samassa puolissa, eikä organisaatiokohtaisesti, niin kyllähän se historioitsija kiehtoisi, kun joutuu joka tapauksessa yleensä käyttää monenlaisten organisaatioiden aineistoja. Eri asia sitten, että onko se niin kuin vielä tämän vuosisadan asia vai onko se sitten niin kuin kehittyneempien tietojärjestelmien asia. Mutta miten nämä metatiedot sitten määrätään ja miten niitä ohjeistetaan ja pystyykö siihen vaikuttaa, että ne ei pikemminkin taas sit lisää vinoumia. Tämä on tämmöinen kysymys. Samoin tämä katsotaan, mäpä olen puhunut näköjään aika pitkät pätkät, pistän vähän vauhtia tähän, niin erikseen voisi kyllä tähän sanoa, että nyt digitaalisten aineistojen käytön myötä niin historian tutkimuksessa on yleistynyt sellainen lukutapa, jossa yhdistetään yhtäältä kvantitatiivinen digitaalinen etäluku, mitä voin sanoa distant reading, eli louhitaan hyvin paljon tietoa, että käytetään oikein runsaita aineistoja, koska ne on digitaalisesti melko helposti läpikäytävissä, sieltä saadaan kvantitatiivista dataa, mutta sitten toisaalta valitaan siihen rinnalle lähilukuun tiettyjä aineistoja. Ja tässä tietysti taas sitten se historioitsijan toive olisi, että molemman tyyppisiä aineistoja olisi saatavilla. Ja tässä tuossa kuvakaappauksessa se liittyy myös just näihin pohdintoihin siitä, että tässä on tässä tietosuoja-asetuksen kysymyksessä, että hävitetäänkö semmoista aineistoa, mikä meidän kannalta voisi olla erittäin arvokasta sen takia, että siinä on elossa olevien henkilöiden arkaluontoisia tietoja, jotka sitten taas 100 vuotta myöhemmin alkaisi olla aika arvokasta aineistoa arjen historian tai ylimalkaan yhteiskuntarakenteiden ymmärtämiseksi. Tämä tausta-aineistojen säilyttäminen, se olisi tavattoman tärkeää, että täytyy olla tarkistettavissa. Jos on jotain yhteenvetotietoja, niin kyllä niistä täytyy olla tarkistettavissa, mihin ne perustuu. Ja tässä on yksi kollega esitti ongelman, että on olemassa tämmöisiä pitkän aikavälin Suomen bruttokansantuotteen kehityksen laskentamalleja, joissa on joku vika, mutta se on hirveän työlästä yrittää tarkistaa sitten, että missä se vika on. Tai sitten on tämmöisiä Suomen virallisen tilaston teollisuuden pohja-aineistoja, jotka selittää sitten niitä syntyneitä tilastoja aika eri tavalla, jos sinne menee niihin pohja-aineistoihin kiinni. Eli niin kuin tämä alkuperäisaineisto ja mahdollisimman laaja säilyvyys ja pysyvyys, pysyvä tarkoittaa oikeasti pysyvää, ei sitä, että se on 5 vuotta saatavilla jossain ja sitten linkki häviää ja serveri kaatuu ja linkit katkeaa. Tätä vielä olisin pohtinut tätä henkilötietoa sisältävää aineistoa, mikä sitten tavallaan just lyö korville sitä tarvetta käsitellä. Tai siinä nyt tämmöinen ristiriita, ja tässä nyt on museolausunto esimerkkinä kuvassa, vaikka olemme nyt arkistoasioissa kiinni, mutta että just tämä kysymys siitä, että mitä siivotaan pois ja mitä seurauksia anonymisoimisella voi olla. Joskus historiallisen näkökulmassa niin se historian tutkimuksen relevanssi voi tulla siitä, että tiedot on henkilöitävissä ja tapahtumat paikannettavissa. Ja siteeratakseni Pekka Henttosta viime vuodelta, ja korostan, että tiedän, että tämä on nyt se lausunto, tämä oli nyt se ehdotus tiedonhallintalaiksi, jota näissä monissa esimerkkeissä on käsitelty, mutta nostin esiin näitä just sen takia, että me toivotaan tietysti historioitsijana tarkistolaki sitten meidän huolia auttaa hälventämään
niin Henttonen blogissaan totesi mun mielestä erittäin keskeisesti, että tutkimuksen keinon on voitava selvittää, miten yhteiskunta kohtelee heikompiosaisia. Ja tämä myöskin puhuu sen puolesta, että pitää olla semmoista aineistoa, joka mahdollistaa myös kriittisen tarkastelun, että miten vallankäyttäjät on yhteiskunnassa toimineet. Eli tästä, jos tämä on niin kuin tavoite ja tavoite ohjaa toimintaa, niin oikeastaan menneisyydestä katsoen mulla ei ole, koska mä en vielä tiedä, että mitä parinkymmenen vuoden päästä näyttää, kun niitä nyt syntyviä sähkösyntyisiä aineistoja tai syntysähköisiä aineistoja käsitellään, niin mä en voi sanoa, että säilyttäkää nyt tämä aineisto vähintään tai tuo aineisto, mutta vertailun vuoksi, jos ajattelee sitä, että mitkä aineistot on olleet aikaisemmin meillä aivan ratkaisevia, niin ne on just semmoisia, voi olla tämmöisiä pitkän aikavälin aineistoja, niin kuin nämä vanhat läänintilit, väestökirjanpidot. Jos ajattelee vuoden 18 valtiorikosoikeuksien syyttäjien arkistoja, niin niiden varmaankin täysin, tai en tiedä, mutta varmaan niin kuin vahvasti ongelmallisia, jos niitä olisi näitä arkistoja muodostettu nykyisten asetusten aikana, mutta on aivan keskeisiä sit sen selvittämisessä ja tämmöisen kuin yhteiskunnallisen trauman parantamisessa, kun sit on pyritty selvittämään, että mitä vuonna 18 tapahtui ja keitä, millaisissa asemissa ihmiset oli, millaisia kohtaloita heillä oli. Eli aineistot, jotka joilla oikeusvaltion toimivuutta voi mitata retrospektissä vaikka parisataa vuotta myöhemmin. Aineistoja, jotka tarjoaa tulevaisuuden eri tutkijoille, yhteiskuntaryhmille, yksilöille aineksia julkisuuden ja demokraattisen osallistumisen periaatteisiin. Eli näin ollen arkistolain pikaisessa odotuksessa elämme. Ja vaikka tässä on siis mitään, se on nähty, että mitä tapahtuu, jos kiirettä pidetään, mutta toki ottaa kovasti. Toivon, että sieltä onko valtionhallinnon suunnalta tulisi tämä lain valmisteluprosessi, pääsisi vauhtiin ja saisimme tietää, että mikä meitä odottaa. Kiitoksia. Niin, kiitos Anu tästä. Varsinkin tämä viimeinen ilma. Meillä on varmaan aikaa parille kysymykselle tässä, kun pari minuuttia tuossa meni tuossa alussa. Onko heti välittömiä kysymyksiä ja kommentteja Anulle? Niin. Täydentävää mykistävää. Kukaan ei uskalla avata sanaista arkkuaan. Kahvilla sitten. Niin. Kahvilla tai sitten voitte jättää mietintä myös tuohon loppukeskusteluun. Kiitos. Joo. Ja jatketaan. Kyllä kuitenkin kysyn. No niin. Joo, en malta olla kuitenkaan kysymättä tässä tämän arvonmäärityksen niin järjestelmät. Miten sä ajattelet sitä, että kun sä sanot, että sä et voi edustaa kaikkia historian tutkijoita ja näin edelleen, että minkälaisella laajuudella tähän prosessiin pitäisi sitten osallistaa erilaiset tutkimuksen näkökulmat, kun tehdään arvonmääritystä? Siis tämähän on tietenkin ihan klassikko kysymys. Meillä on ollut monenlaisia erilaisia ratkaisuja eri aikoina, mutta tämmöisenä yleensä. No joo, kiitos tästä hirmuisesta kysymyksestä. Mitähän mä nyt siihen sanoisin? Kyllä se niinku vaatisi varmaan vähintään jo tämmöisen niin kuin aika laajan työryhmän, asiantuntijaelimen, jotakin tämän tapasta. Siis joskus ammoinhan on ollut olemassa tämmöinen oliko se nyt sitten, no sotien jälkeen oliko myöskin tämmöinen asiakirjojen seulontaa hävittämistä käsittelevä organisaatio.
Mutta lyhyesti sanoisin näin, että kun niin paljon, niin vaikka mäkin olen 2010-luvulla asti tutkinut asioita, niin sitten mä olen kuitenkin itse enemmän tämän paperiajan tutkija ja mä olen sosiaalihistorian tutkija, poliittisen historian tutkija, että voisi masentua mun rajauksista ja katsoa, että jotain jää pois. Sitten kvantitatiivisen taloushistorian tutkijat, niin olisi taas, että ei tule mitään. Mitä mä nyt sanoisin? Ehkä siinä voi ihan semmoista torihuutokauppaa pitää kaikkien historioitsijoiden kesken, mutta melkein mä en tiedä, onko milloin viimeksi mahdollisesti on tehty, tai onko tehty jotain tämmöistä arvonmääritys. Se on ollut eri aikoina, mutta niin. ei ihan viikon vuosien Joo, mutta et kyllä jos niinku haluaisi tehdä sen sillä niinku historioitsijan ja historian tutkimuksen kannalta toimivalla tavalla, se mä ajattelen, että se olisi kyllä niinku useamman 10 eri alojen asiantuntijan ja varmaan saisi olla useamman vuoden homma sitä miettiä, ja sehän voi kyllä muuttuukin. Eli ihan, kuulostaako tämä ihan kauhealta? Vai pitäisikö mun tarjota joku tämmöinen näppärämpi paketti, että soittakaa mulle, niin mä kutsun 5 kaveria koolle ja me tehdään. Otetaan pohjalta. Okay. Kiitos.